Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. No hello. Tuli vaan tunne tässä, kun rupesin täällä vedessä vähän lauleskelemaan, niin tuolla siis näkyy tommonen tulipaikka. Ei ehkä niin järin laillinen, mutta mun täti, joka on siis 87, niin kävi tuossa viime viikolla Ruotsista saakka, halus nähdä mun isän. Ja se oli varmaan viimeinen kerta, kun he näkee, että mun tädilläkin on vähän vaivoja, niin ei varmaan jaksa Suomeen enää tulla, mutta oli ihana nähdä. Oli tosi ihana nähdä. Ja hän antoi siis mulle kirjeitä, mitkä on mun isoäidin kirjoittamia hänelle. Ja syy, miksi mä täällä tänään oon, niin mä tuolla nuotiopaikalla poltin ne kirjeet. Mä luin ne silloin saman tien silloin, kun he kävi ja pääsin illalla kotiin, niin kynttilän valossa luin ne kirjeet. Ja niiden kirjeiden ansiosta mä rupesin ymmärtää paljon paremmin sitä omaa koko elämän kestänyttä köyhyyttä ja aina niin kuin rahallisesti kitumista. Se on tosi vahvasti siellä sukulinjassa jo ollut. On ollut tosi vaikeat olot jo silloin, mitä ne oli joskus 60-luvulla ne kirjeet kirjoitettu. Ja se oli hauska, siellä oli myös mun isän yksi kirjoittama kirje. Ja hän oli ihan fiiliksissä siinä, että hän oli just saanut ajokorttia tai jotain, oli inssiä ajanut tai jotain. Se oli kiva lukea sitä. Mutta siinä kun mä olin polttanut ne kirjeet, niin, tai ennen sitä mä kiitin kaikkia tämän sukulinjan naisia, erityisesti naisia, koska siellä on ollut tämmöistä eräänlaista köyhyyslupausta. En tiedä milloin se on tehty. Jotenkin tuntuu, että se menee niin kuin vuosisatoja taaksepäin se köyhyyslupauksen tekeminen. Ja jollain tavalla nyt nousee siihen semmoinen noituuskin myös, että myös se niin kuin semmoinen omassa voimassa seisominen ja sen ilmentäminen rohkeasti niin kuin oman elämän luominen sen näköiseksi, mitä niin kuin omasta elämästä haluaa, niin semmoinen on jossain vaiheessa niin kuin tukahdutettu siellä. Ja se liittyy just näihin tämmöisiin noitavainoaikaisiin asioihin. Ja mä kiitin näitä kaikkia suvun naisia siitä, että mä oon just tähän sukuun päättänyt ja saanut inkarnoitua. Koska kaikki se köyhyyslupaus ja niukkuus, energiassa eläminen, niin se on opettanut mulle sen, että elämässä raha ei ole tärkeintä, vaan kaikista tärkeintä on rakkaus. Ja se on opettanut myös mulle sen, että mikään työn paiskominen, mikään sellainen, että tekisi tavallaan niskalimassa jotain työtä, tai jos tekee edes jotain työtä, vaikka ei tekisi niin kuin niskalimaskaan, mutta jos tekee jotain työtä, mikä ei niin kuin ole joku sydämen polte ja semmoinen intohimo, että jos sä teet vaan sen rahan takia sitä työtä, niin sä rupeat kulumaan loppuun. Ja mä oon nähnyt sen omassa henkilökohtaisessa elämässä ja sen takia mä oon voinut oivaltaa sen mun sisäisen ymmärryksen kautta, että mikään rahamäärä ei korvaa sitä,
menetettyä aikaa tai sitä, kuin väsyneeksi jotkut tietyt työt mutkin on saanut, kun mä oon ollut siivoojana. Oon ollut siis ihan toimistossa ja kotisiivoojana ja oon ollut porrassiivoojana. Ja se porrassiivous oli kaikista raskainta. Ja silti mä tein sitä, koska mä olin silloin yksinhuoltaja ja mun oli pakko saada jostain rahaa. Ja nyt mä oon niinku oppinut sen kaikkien elämän vaikeuksien kautta, mikä ei olisi ollut mahdollista, jos mä en olisi lähtenyt purkamaan tästä sukulinjasta sitä karmaa, mitä tää suku on kerryttänyt itselleen. Niin vapaaehtoissieluna mä oon valinnut tulla purkamaan sitä. Ja jotenkin nuo kirjeet tuotiin mulle symbolisesti siihen, että kun mä poltin ne, niin ensinnäkin mä aistin mun isoäidin. Mä en ole koskaan nähnyt häntä. Ja se kiitollisuus, mikä hänestä virtasi mun kautta. Ja samaan aikaan tuotiin sellainen tieto, että nyt on muutoksen tuuli. Mä oon ymmärtänyt sen opin, että elämässä rahan edelle menee rakkaus. Ja semmoisen jatkuvan työntekemisen ja paahtamisen tilalle menee läsnäolo. Ja totta kai mun isän sairastuminen on ollut tätä avaamassa musta tosi isosti, koska se on nimenomaan mun isän sukulinjasta. Se energia. Ja koska mä oon nyt valinnut läsnäolon mun isän kanssa, niin mä oon valinnut sen läsnäolon ja rakkauden, koska omaishoidon palkkio on niin käsittämättömän pieni, että sillä ei käytännössä elä. Ja voin sanoa, ei saada tukia. Niin tässä on toisinaan vähän mietinnässä, että miten sitten. Niin mä rikoin sen karman. Mä muutin sen suvun energian sillä, että mä valitsin sen rakkauden. Mä en valinnut rahaa, vaan mä valitsin rakkauden. Ja sen, että mä menen joka päivä mun isän ehdoilla. Mä en hoputa häntä minnekään, mä en pakota häntä minnekään, vaan mä teen koko aika asioita, että mun isällä olisi mahdollisimman hyvä olla. Ja että hän saisi olla elämänsä loppuun saakka omassa kodissa. Se on mun tavoite. Ja se tuntuu niin oikealta, se tuntuu niin hyvältä. Se tuntuu siltä, että mä teen just sitä, mistä mä oon unelmoinut. Vaikka mä en edes tiennyt, että mä oon tämmöisestä unelmoinut. Käytännössä ne, mistä mä olin unelmoinut, niin ne romuttu kaikki siinä vaiheessa, kun mä lähdin tähän hommaan. Kun mä lähdin omaishoitajaksi. Ja se romutus oli parasta, mitä mun elämässä on tapahtunut. Koska se romutus avasi mun silmät. Se avasi mut ymmärtämään oikeasti sen, että mikä tässä elämässä on tärkeää. Ja mä oon niin kiitollinen kaikesta siitä, mitä mä oon saanut elämässä kokea. Jo ikisestä ahdistavasta rahatuskasta. Koska kaikki se tuska on avannut mun ymmärrystä. Ja se kaikki tuska on tarvittu siihen, että mä ymmärrän.
että mun silmät ja ymmärrys avautuu kaikelle tälle, mitä mä nyt koen ja aistin. Ja samaan aikaan mulla on vaan niin täydellisen turvallinen olo. Ja mä koen, että mulla on kaikki, mitä mä tarviin. Vaikka tälläkin hetkellä meillä on auto rikki. Edelleen. Mut ennenkin mä koin, että auto on niinku välttämättömyys. Että se on pakko olla. Jahas, tallennustila loppu. Piti vähän tyhjennellä ja mä tulin samalla tänne metsää, kun täällä on niin huikeita näitä puita ja juuria. Mutta olin puhumassa jotain näistä kaikista tavaroista sun muista, niin ne on vaan roinaa, että ei niitä tarvitse säilyttää ja ei me täältä kuollessa mitään viedä eteenpäin. Niin jotenkin semmonen, mä oon pitkään jo joulunakin sanonut, että mä en halua mitään lahjoja, että mä haluan aikaa. Eli mieluummin se, että järjestää jotain yhteistä tekemistä kuin se, että aina antaisi hirveästi jotain lahjapaketteja. Niin se on nyt edelleen se, mitä mä haluan nytkin ensi jouluna. Et ei niinkään paketteja, vaan sitä yhdessä vietettyä aikaa. Eikä se tarvi silloin jouluaattona olla. Mulle joulu on käytännössä päivän muiden joukossa. Et jos miettii, että mikä joulun niin kuin oikea merkitys on, niin sehän on kaikkea muuta kuin kaupallinen pyhä. Tai tämmönen, että pitäisi hirveästi ostaa krääsää ja niin. Mut vitsi, mä rakastan tätä paikkaa. Täällä on ihan mieletön tommonen kuohu. Mut joo. Tämmönen video tällä kertaa ja jotenkin kannattaa tutkia niitä omia sukujuuria. Koska sieltä voi löytyä kaikkea mielenkiintoista. Täällä on aika rankka sade, mutta mä oon täällä puitten alla sopivasti piilossa. Niin katsotaan kuinka pahasti mä kastun sit, kun mä menen tonne täältä metsästä pois. Mutta tämänkin mä otan jonkinlaisen puhdistuksena. Sade on tosi puhdistavaa. Mutta ei siinä. Olkaa läsnä teidän rakkaille ja muistakaa rakastaa. Ja aloittakaa se kaikki teistä itsestänne, koska silloin kun te voitte hyvin, niin kaikki muut teidän ympärillä alkaa voimaan myös. Moi moi!